minun vaimolleni. Kaisa! Kaisa! Hei! Kaisa Heikkinen! Nyt illään olet Kaisa Heikkinen joku. Kaisa, meitä tuntuu olla nykyään äkkinen. Ihan vitu huikilta. Hyvä! Koska paikka liikaa huttusia. Kalle heräsi henkiin. Äsken se kappattu. Mitä on se rikki? Se on huusi. Ei, Kalle! Ehkä nää on huutisille mitään suoraan. On! Se on teille sukua. Kalle ei saa tänne kaikutainen naimisiin kuin sinä. Mitä? Jere, mitä pitää? Eikä se voi mennä teidän, kun mä määrin. No, nyt on tuolla vähän ajan päästä. Huttusen tuolla Hanna-Maria ja Janne. Joo, mä tulen 20. Ai! Lupa pienen, mä oon kuitenkaan.